Erfan Mirzai, ole hyvä. Erfan, saako pyytää kameran kannalta, niin tuletko tänne keskelle? Tähän, ole hyvä. Hyvää iltapäivää kaikille. Ensimmäisenä haluaisin toivottaa teitä kaikki tervetulleeksi. Kiitän järjestäjää, joka antoi mulle mahdollisuuden tuolla kertovan teille, mitä 8 vuoden asuminen Suomessa minulle on opettanut. Minun nimi on Erfan ja olen 22-vuotias. Olen kotoisin Afganistanista. Tulin Suomen vuonna 2010 yksin Suomen turvapaikkahakijana. Tällä hetkellä opiskelen lähihoitajaksi 2-tutkinnolla ja opintojen ohella teen ohjaajan työtä perheryhmäkotissa. Siellä on paljon nuoria, joilla on samat taustat kuin minullakin. Nämä 8 vuotta ovat kuuluneet aika nopeasti ja joskus tuntui jopa siltä, että olisi tullut eilen vasta Suomeen. Tässä ajassa, kun olen asunut Suomessa, on ollut hyviä ja huonoja hetkiä. Hyvä hetki on ollut vähemmän, mutta huonoja hetkiä sitäkin enemmän. Kotoutuminen kesti pidempään, koska aina kun tarvitsin tukea vaikeassa tilanteessa, esim. Henkisesti ja psyykkisesti, niin valitettavasti en sitä saanut. Sitä seurauksena useimmiten pettymykset ja kärsimykset. Jälkeenpäin ymmärsin, että joka voisi auttaa minua ja nostaa minut ulos maastani, se on minä itse. Muistan hyvin, kun pyysin tukea minun parhaalta kaveriltani. Hänkin vastasi näin. Minusta minä olen kasvanut hyvin nopeasti sillä tavalla, että joudun tosi nuorena seistä omilla jaloilla ja ottaa iso vastuuta. Eikä silloin ollutkaan mitään kokemusta aikuisten elämästä, ja ehkäpä silloin piti keskittyä enemmän omiin asioihin, kuten lämpöharrastus, koulu ja kaverit, mihin yleensä tavallinen nuori ihminen kuuluki olla. Tämän päivän saakka asiat, jotka auttoivat minua kotouttumaan Suomessa, esim. Tehdä itselle oma rajoitukset, sekä ihmiset, jotka olivat joskus kanssani ja tukivat minua, kuten läheiset. Kertomalla esimerkiksi omista kokemuksistaan neuvoja, jossa syntyy aina rauhallinen fiilis. Minusta nämä ihmiset tulivat aika sattumalta vastaan elämässä, enkä itsekään tajunnut miksi, mistä ja miten. Mutta joskus ajattelen niin, että nämä ovat ehkä minun tunteet, joka on sydämessä ja yhdistää ajatukseni johonkin, jossa tiedän ja uskon sitä. Eläminen Suomessa opetti minulle paljon asioita, kuten kärsivällisyys ja tulla ymmärtäväiseksi. Ja sitten auttoi minua myös uskoa totuuteen ja oma tilannetta, esim. Yksinäisyys. Viime aikoina olen hyvin huomannut, että en ole ehkä ainoa ihminen, joka tuntee itseä yksin Suomessa, vaan on niitä tosi paljon ja eri luokkaa. Yksinäisyyden kokemisesta on nykyään tullut aika yleinen asia Suomessa, eikä siihen kukaan vielä saanut mitään oikeaa ratkaisua. Mielestäni yksinäisyys on yksi vaikeimmista ongelmista ihmiselle, koska sillä hetkellä voit päättää tai tehdä tyhmiä asioita ja pahentaa omaa tilannetta. On totta, että jokaisella ihmisellä on omia haaveita ja unelmia, jotka haluaisi toteuttaa niitä tulevaisuudessa. Mutta minun kohdalla se ei ole niin, enkä enää haaveile värikkäitä unelmia, kuten pienenä. Olen tullut siihen tulokseen jo, miten hyvä olisi, että kaikki tukisivat toisiaan, eikä missään olisi rasismia, eikä välittäisi ihonväristä, eikä tuomitsisi ihmistä ilman minkälaista käsittelyä. Siinä päivänä, kun jokainen meistä jätä tätä maailmaa, niin yksi asia, mitä meistä voi jäädä muille ihmisille muistuksi, on rakkautta, jonka olet saanut ja antanut. Toivon sydämestä, että jonain päivänä
koko maailmassa tulee rauhaa ja syntyisi enemmän rakkautta. Lopetan puheeni tässä. Kiitos.